On kesäkuu vuosi 2020. Cathy astelee pienehköön valkoiseen titaanista valmistettuun sukellusveneeseen. Syvänmeren sukelluksen ammattilainen eläköitynyt merivoimien upseeri Viktor Veskovo aloittaa valmistelut. Cathy eli NASAn entinen astronautti Catherine D. Sullivan on aiemmin elämässään viettänyt yli 22 vuorokautta avaruuden korkeuksissa, mutta tänään on tarkoitus matkustaa tuhansia kilometrejä toiseen suuntaan, syvälle meren pohjaan. Sukellusvene lasketaan veteen ja noin 10 minuutin laskeutumisen jälkeen kaikki merenpinnan toiselta puolelta kantautuva päivän valo on loppu. Ympärillä on pimeys. Matkan puolessa välissä kahden tunnin kohdalla sukellusveneen ympärillä ei ole yhden yhtä valohiukkasta ja näkymä pienestä ikkunasta on sanoin kuvaamattoman synkkä. 4 tuntia laskeutumisen jälkeen sukellusvene osuu pohjaan. Eikä mihinkä tahansa pohjaan, vaan Mariaanien haudan syvimpään kohtaan, Challengerin syvänteeseen, joka on kaikkein syvin ihmiskunnan tuntema kohta meren pohjassa. Viktor laittaa sukellusveneen valot päälle ja Cathy pääsee ensimmäisenä naisena ihmiskunnan historiassa ihmettelemään maailman syvintä kohtaa. Tilanne oli valtamerien tutkimuksesta tohtoriksi väitelleelle Cathylle unelmien täyttymys. Hänen silmiensä eteen avautui ihmiskäsien koskematon merenpohja. Oudot läpinäkyvyyttään hohkaavat merimakkarat liikkuivat sukellusveneen valon edestä, kun potkuri sai tumman veden virtaamaan. Merenpohjan mustassa sedimentissä näkyi uria, jotka oli painautunut tunnistamattomien merenpohjan eläinten liikkeistä. Hiekassa näkyi reikiä, jotka kertoivat Cathylle tuntemattomien eliöiden toiminnasta. Cathy kertoi haastattelussa jälkeenpäin, että tämä upea hetki toi hänen mieleensä ihmiskunnan ensimmäisen kuulennon. Hän koki laskeutuneensa kuin Neil Armstrong ja Buzz Aldrin konsanaan kuun pinnalle. Morjes kaikki, tässä Ville. Tänään me tutustutaan maankuoren pinnan syvimpään tunnetuimpaan kohtaan, eli Mariaanien haudassa sijaitsevaan Challengerin syvänteeseen. Tämä kohta ulottuu lähes 11 kilometrin syvyyteen Tyynellä merellä Filippiineistä koilliseen. Tämä aihe on ylipäänsä ihan valtavan kiehtova, koska maailman valtamerien pohjista on tällä hetkellä kartoitettu vain vajaa 25%. Etenkin syvästä merestä löydetään jatkuvasti uusia eliöitä, joista ihmiskunta ei ole vielä kuullutkaan. Viimeksi tämän vuoden toukokuussa uutisoitiin, että tutkijat oli löytänyt Tyynneltä mereltä niin sanotulta Clarion Clipper-vyöhykkeeltä yli 5000 uutta lajia. Niiden joukossa oli muun muassa tämä oudon näköinen Psychropotes longicauda, jolle annettiin lempinimi Kumiorava. Nämä lajit löydettiin kylmästä ja pimeästä merenpohjasta 4000-6000 metrin syvyydestä kauko-ohjattavien ajoneuvojen avulla alueelta, jonne ollaan valitettavasti suunnittelemassa syvän meren kaivostoimintaa. Mä oon aikaisemminkin tehnyt tänne mun YouTube-kanavalle videoita mereen liittyvästä tutkimuksesta ja kansanperinteestä, eli jos tämän tyyppiset videot sua kiinnostaa, niin mä laittelen niitä tonne videon kuvauskenttään. Muutenkin, jos tämmöiset aiheet nappaa sua, niin muista tarkistaa, ootko sä tilannut tän mun YouTube-kanavan. Mun kanavan tilaajana sä pääset joka viikko tutustumaan uusiin ihmeellisiin asioihin maailmasta. Challengerin syvänne on osa laajempaa läntisellä Tyynellämerellä sijaitsevaa syvänmeren hautaa, eli Mariaanien hautaa. Tämmöiset syvänmeren haudat on pitkiä merenpohjassa olevia painaumia, jotka sijaitsee kilometrien syvyydessä ja on satoja kilometriä pitkiä. Niiden synty liittyy maan kuoren, eli maan ylimmän kivikerroksen laattojen liikkeisiin. Tarkalleen ottaen tällaiset haudat syntyy laattojen törmätessä alityöntökohdissa. Näissä kohdissa laatta taipuu ja työntyy toisen laatan alle vajoten syvälle maan vaippaan. Mariaanien hauta on syntynyt noin 180 miljoonaa vuotta sitten, kun Filippiinien ja Tyynemeren laatat törmäsivät toisiinsa. Sen pituus on yli 2500 kilometriä ja keskimääräinen leveys lähes 70 kilometriä. Tämä nimitys Mariaanien hauta tulee alueella sijaitsevasta Mariaanien saaristosta, joka on puolestaan saanut nimensä 1600-luvulla vaikuttaneelta Espanjan leskikuningatta Maria Anna, eli Mariana itävaltalaiselta. Nykyään Mariaanit ja viereinen saariryhmä Guam kuuluvat Yhdysvalloille. Aivan tuolla Mariaanien haudan pohjalla vaikuttaa 1086 baarin paine. Verrattuna maan päällä vaikuttavaan ilmanpaineeseen se on jopa 1000-kertainen. Lämpötila siellä on hyisen kylmää, se on 1 ja 4 celsiusasteen välillä, eli jonkun verran makean veden jäätymispisteen yläpuolella.
merivedestä puhuessa täytyy muistaa, että meriveden jäätymispiste on -2 celsiusastetta ja Marianen haudan pohjalla vaikuttavassa paineessa tarvittaisiin jäätymiseen vielä kylmemmät olot. Yllättävää ja kiehtovaa on se, että näissäkin vaikeissa ja äärimmäisissä oloissa on elämää. Siellä on paitsi runsaammin bakteereja kuin monissa muissa matalammissa vesissä, siellä on myös muita elämänmuotoja, joita säännöllisesti sukelluksilla on myös sieltä koko ajan löydetty lisää. Esimerkiksi vuonna 2014 haudassa 8145 metrin syvyydessä havaittiin tuntematon, luultavasti imukaloihin kuuluva kala, josta tuli heti syvimmällä koskaan meressä havaittu kala. Tällä tutkimusmatkalla havaittiin myös valtavan kokoisia katkoja. Nämä katkat oli matalan veden sukulaisiaan suurempia johtuen ilmiöstä nimeltään syvän meren gigantismi. Se tarkoittaa sitä, että syvässä meressä monet eläimet kasvaa olosuhteista johtuen sukulaisiaan suuremmiksi. Marianien haudan ja koko maailman syvimmän kohdan nimi on siis Challengerin syvänne. Se sai tämän nimensä brittiläisestä tutkimusaluksesta HMS Challengerista, joka kulki vuonna 1875 tämän syvänteen kohdalla. Challengerista tehtiin syvyysluotausta aikansa menetelmillä eli köyteen kiinnitetyllä metallisella luodilla, joka mittasi paikan syvyydeksi 8184 metriä. Silloin ei vielä osattu arvata, että tosiasiassa tämä kohta oli vieläkin syvempi. Myöhemmin 1950-luvulla brittiläinen HMS Challenger II luotasi paikan uudestaan käyttäen apunaan uutta kaikuluotaintekniikkaa. Valitettavasti tuo kaikuluotaustekniikka ei kuitenkaan ollut riittävä niin syvälle, joten he käytti myös manuaalista metallista luotainta, joka ylsi jopa 10 788 metrin syvyyteen. Laivalla ollut tutkija Tom Gaskell on kertonut myöhemmin tuosta hetkestä näin. Siinä kesti kello 17.10 aina 18.40 asti eli 1,5 tuntia ennen kuin rautapaino osui meren pohjaan. Oli jo melkein pimeä ilta, kun paino löi pohjaan, mutta innostuksemme oli valtava, kun näimme lukeman. Nykyään kaikkein uusimmilla mittaustekniikoilla on arvioitu, että Challengerin syvänteen syvyys on arviolta 10902-10929 metriä meren pohjassa, eli lähes 11 kilsaa. Ihan tarkkaa syvyyttä ei eri mittaustavoista ja niiden mittavirheistä johtuen tiedetä. Tämä syvänne sijaitsee tarkalleen ottaen Marianien haudan eteläosassa virallisesti Mikronesian liittovaltion merialueella. Se on kooltaan suhteellisen pieni, rakomainen syvennys. Tosin täytyy muistaa, että suhteellisen pieni tarkoittaa tässä siis kuitenkin useita kilometrejä. Tämä syvänne on rakenteeltaan semmoinen, että siinä on tarkalleen ottaen 3 eri allasta. Läntinen allas, keskusallas ja itäinen allas. Nämä altaat on kukin 6-10 kilometriä pitkiä ja pari kilsaa leveitä. Jokainen näistä altaista ulottuu sinne lähes noin 11 kilometrin syvyyteen, mutta tuo keskusallas ei yllä ihan niin syvälle kuin noin 2 muuta. Kaikissa näissä altaissa on 2000-luvulla ihmiset käynyt. Vuonna 1960 ensimmäinen ihminen lähti sukeltamaan Challengerin syvänteeseen. Tämä lasku tehtiin sveitsiläisten suunnittelemalla teräksestä valmistetulla Trieste syvänmeren tutkimusaluksella, eli tarkalleen ottaen niin sanotulla Batyskafilla, joka rakennettiin Italiassa Yhdysvaltojen laivaston tilaamana. Tämä 70 tonnia painava Trieste koostui 15 metriä pitkästä valtavasta yläosasta, jonka alla oli halkaisijaltaan reilut 2-metrinen pallonmuotoinen painekammio, jonne mahtui sisään 2 ihmistä. Tammikuussa 1960 Trieste laskettiin meren pohjaan kyydissään sen kapteeni Jacques Picard ja luutnantti Don Walsh. Laskussa meren pohjaan kesti 5 tuntia ja miehet vietti pohjassa ainoastaan 20 minuuttia, kunnes 3,5 tuntia kestävä matka takaisin meren pinnalle aloitettiin. Heillä oli tarkoitus viettää tuolla meren pohjassa aikaa vähän kauemminkin, mutta he huomasivat tämän painekammion ulommassa ikkunassa särön, joten oli varmaan ihan fiksua lähteä pois. Miehet väitti havainneensa tuolla matkalla useita kampelakaloja, mutta nämä havainnot on kyseenalaistettu eikä niitä ole voitu pitää virallisina lajihavaintoina.
Tämmöisten kalojen ei nimittäin pitäisi pystyä elämään kuin maksimissaan 8500 metrin syvyydessä. Onkin päätelty, että nämä miehet näki väärin tunnistettuja selkärangattomia, kuten merimakkaroita, joiden on vahvistettu pystyvän elämään jopa 10 kilsan syvyydessä. Tämä lasku Challengerin syvänteeseen oli upea maailman ennätys, mutta yllättävää on se, että yli 50 vuoteen kukaan ei vielä yrittänyt vastaavaa uudestaan. Vasta vuonna 2012 elokuvaohjaaja James Cameronista tuli kolmas ihminen, joka on matkustanut maailman syvimpään kohtaan. Hän oli myös ensimmäinen ihminen, joka teki sen aivan yksin. Cameron matkusti tänne Challengerin syvänteeseen Deep Sea Challenger-nimisellä syvänmeren sukellusveneellä. Se oli Australiassa valmistettu alus, joka pystyi myös samalla keräämään tutkijoille näytteitä ja ottamaan korkeatasosta videokuvaa merenpohjan oloista. Cameron kertoi kokemuksistaan tästä historiallisesta laskusta sanoen: "Minusta tuntui siltä, kuin olisin eristäytynyt täysin koko ihmiskunnasta ja muusta maailmasta. Tuntui kirjaimellisesti siltä, kuin olisin yhden päivän aikana matkustanut kokonaan toiselle planeetalle ja palannut sieltä vielä saman päivän aikana takaisin." Sen lisäksi, että tämä matka oli hänelle henkilökohtaisesti tärkeä kokemus, tutkijat sai sieltä tärkeitä dataa, jonka avulla he tunnisti kymmeniä uusia lajeja. James Cameronin avauksen jälkeen täällä maailman syvimmässä kohdassa onkin sitten vierailtu vähän useammin. Tähän päivään mennessä yli 20 ihmistä on jo henkilökohtaisesti käynyt maailman syvimmässä kohdassa. Heistä suurin osa on tehnyt matkan sillä valkoisella titaanialuksella, jota mä kuvailin tämän videon alussa. Se kantaa nimeä DSV Limiting Factor. Tää 37 miljoonaa maksanut sukellusvene on itse asiassa sertifioitu kaupalliseen käyttöön, eli rikkaat ihmiset voi sievoista summaa vasten tehdä sillä matkan syvään mereen. Tämän aluksen omistaa ja näitä matkoja tarjoaa videon alussa mainittu Viktor Veskovo, ja viimeisimpien hintatietojen mukaan matka Mariaanien haudan syvimpään kohtaan maksaa 750 000 dollaria, eli vajaat 710 000 euroa. Jos sulla on siis ylimääräistä massia ja tää video oikein kovasti innosti sua, niin terve menoa ihastelemaan maailman syvintä kohtaa merenpohjan uumenissa. Mulla ei tässä vaiheessa vielä tubemassit riitä ton matkan tekemiseen, eli ihan vielä ette oo tällä mun kanavalla näkemässä videota, jossa mä matkustan Challengerin syvänteeseen. Alright, tässä tuli pieni video maailman syvimmästä kohdasta ja siitä, miten ihmiset on sinne matkustanut. Nyt olisi tosi kiva kuulla sun ajatuksia ja fiiliksiä tästä aiheesta tuolla videon kommenttikentässä. Käydään siellä keskustelua tästä aiheesta ja opitaan myös toisiltamme lisää. Ja hei, jos tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyy ja olisi mahtavaa, jos tykkäsit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.